No niin, tervetuloa taas tänne videon pariin ja nyt availlaan taas näitä bokseja ja nyt sain vähän rahaa, niin käytin ne sitten tähän näin ja nyt meillä on 6 avainta, 2 eSport avainta ja 2 CSK aselaatikko avainta ja lahjoituksiakin on tullut samalta henkilöltä, kuka lahjoitti viime kerralla, en nyt muista nimeä, joku Little Monkey, joku jännä juttu ja sitten niinku IRL-kaverikin lahjoitti mulle. Voin nyt sen tuolta näyttääkin. Tuollainen tyyppi lahjoitti mulle sitten kanssa paljon bokseja ja yhden aseen, joka on tämä näin. Eli kiitos heille todella paljon ja nyt mä en muista sen, kuka lahjoitti, mutta viime videossa mä sanoin sen nimen, niin se on se sama tyyppi. Ja nyt lähdetään availle, eli mä avaan 2 CSK, 1 aselaatikko, 2 tällaista ja sitten nämä näin. Ja mikä siinä? Lähdetään availe. Aloitetaan vaikka tollasella aselaatikko kakkosella. Tollasella noin. Ja kyllä, käytä avain. Ja katsotaan mitä tulee. Tulisiko jotain hienoa? Menee. Yes! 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 Statrax Kar 20 verenpunainen seitti. Eikä se ole hirveän kulunut. Vähän on kulunut. Kenttä kokeiltu. Yes! Statrax. Alkoi hyvällä ainakin. Katsotaan kuinka pitkälle riittää. Avataan sitten eSport-keissi. Katsotaan mitä täältä tulee. Jos tulis jotain naminaminannaa. Tuli PP Bison Water Sigla. No, ei nyt ehkä niin naminaminannaa, mutta ei haittaa, kun ei mulla tätä skinia vissi ole, kun mä myin sen. Tyhmä minä. Ihan sama. Hetkinen, nyt ihan pitää kyllä tarkistaa, että tuota. Juu, yksi tällainen CSGO 2 aselaatikko voidaan avata. Ja sitten avataan ne CSGO 1 aselaatikot. Tulisiko jotain hyvää? MP9 hypnoottinen. Jes, kuitenkin joku violetti ase. Se on hyvä. Ja tämähän on Dessullekin, oli vissiin tämä hypnoottinen skin, että se on ihan hyvä. Sitten avataan taas tämä CSGO, ei kun eSport case juttuna. Minä myös kiva saada tuo AVP Dessu tai joku nyt näistä kelpaa. Kaikki käy. No Nova Ghost kammo. Se sitäkään mulle ei vissi ollut enää, kun mä annan vissi sen kaverille. Olikohan. Tää on ihan sairaankulu. Onkaan reissussa rähjääntynyt. Ei joku kenttä kokeiltu. No ei häittää, mutta sit avataan nää CSGO 1 aselaatikot. Tuosta noin. Siksi näitä, koska nämä on arvon noussut, kun täältä voi saada paljon arvokkaampia, esimerkiksi nämä näin. Nämä on nykyään todella arvokkaita, ja tämäkin tietty riippuu, mikä puukko voisi tulla, mutta hei, laitetaan ruletti pyörimään ja katsotaan, mitä sieltä tulee. Auks, siivet, sieltä olisi voinut tulla statrack, mutta se oli vissiin vika, niin vikaa ei voi vissiin saada, se on sellainen juttu. Onkaan tämä kenttä kokeiltu, hitto. Ja sitten vielä viimeinen aselaatikko ykkönen ja nyt kaikki sormet ristissä. Katsotaan mitä tulee, tulisiko jotain nannaa. Statrack auksiivet, yes. Saatiin 2 Statrack asetta ja yksi violetti ase suoraan tehtaalta. Mä katson tuon hinna. Katsotaan mikä sen hinta on. Statrack auksiivet. Euro 90. Ei huono, ei huono. Itse asiassa mäpä taidan myydä ton aukin. Ja itse asiassa katsotaan tonkin hinta. Ui, pitsi, nyt ei pysy myy kauppapaikalla. Katsotaan tän hinta. Tätä mä en tiedä. Tää ei vissiin hirveän ehkä arvokas. En tiedä yhtään. No katsotaan. Juu, se 50 senttiä. Joku on. No huhhuh. Onpas myyty paljon isolla hinnalla. Hei, mut mä taidan myydä tän Statrack auki, niin saadaan vielä yksi avain, niin oottakaa hetki. No niin, nyt sain ostettua tuossa tuon avaimen ja myytyä sen aukin. Ja sitten avataan vielä tää CSGO aselaatikko kakkonen tästä näin ja lähti nyt. Ja katsotaan, tulisiko jotain arvokasta Statrack Fama seksaa, niin ei kuitenkaan ehkä yhtä arvokas. En muuten tiedä. Tää on muuten ihan suoraan tehtaalta. Juu, kyllä on. Mä haluun nähdä, että onko tää arvokkaampi kuin auksiivet, että oliko järkevä. Mut saatiin Statrackin, no huhu. Hetkinen. Nyt ei mene oikein kaikki. Ui, perässä ei paina. Ei toi poistanappi oli liian lähellä myy kauppapaikalla nappia.
No, on se parikymmentä senttiä halvempi, 50 senttiä ehkä halvempi, mutta hei, tuli ihan hyviä. Tuli tota Skaara 20 Stat-Track, PP Bison Watersigl, kenttäkokeiltu, MP9 hypnoottinen suoraan tehtaalta, Nova Ghost Kammo kenttäkokeiltu, Auk Siivet suoraan tehtaalta, Stat-Track Famas suoraan tehtaalta, tuli Auk Stat-Trackin suoraan tehtaalta, mutta sitä nyt ei enää ole. Hei, kiitos kun katsoit taas videon ja nähdään taas ensi videon parissa. Se olisi morjes.